vessa oli tuossa tietokoneen ruudulla, kun me oltiin Facebookissa Bentleyn kanssa sinne. Sitten, nyt mä kerron vähän kaikkea, joku tuli ikkunasta sisään. Mörjö, se syytti itteensä siitä, kun Bentti kautui portaissa ja liikassa banaaninkuoreen. Sitten se hypäsi ikkunasta tuossa eikä olla sen koommin siitä nähty. Tässä vielä siitä kuvaa vähän, kun mä näytin sen alussa, kun se hypäsi itkee, kun Bentley portaita alas sytytti jotain palamaan. Se vaan heipioi ja otti vaatteet pois päältä ja hyppäsi ikkunasta ulos. Nytkään se nukkuu jossain päin tuolla Australiaa. Sen kurpan kanssa, mikä lienee onkaan. Joku guruburu. Hyvin se pieras. Sitten se kävi vaan niin, että se on nähty kuulemma, että se kulutettu ainakin 50 maassa ympäri maailmaa. Se on nimittäin räjähtelypaikkoja. Viimeksi on nähty rumassa Venetsiassa, jossa mä kävin vähän aikaa sitten, niin me varmasti ne uuden lennon ja kaikki muuta, ja kaikki luolta mä tykkään sitä. Siinä on kans Gungstapomo Octavio, joka on entinen humppaaja. Se tykkäs humpata niin paljon, että jopa Kari Tapio ojentui sille. Se on niin huono ääni, että kaikki rupes huutamaan. Sitten sen syrjätti eläkeläiset. No, se on kyllä aika hyvä yhteen, mutta tässä puheen. Itse suuttui niille mustaksi muuta korosille se karkkea ja yritti kostaa niille. Meni mafiaan. Sieltä oli iso mafiapovo noiden kaappien kanssa. Saattoi naamia sun päälle. Naamarin. Lateksia aitoa. Ja nyt meidän pitää hoidella se. Slakumppani hänen koplansa seikkailussa! Hirveää humppaa! Tuota nyt osan polleisen asema. Ainakaan se ei ole panosta korjaustöihin. Tilanne on erittäin naurettava. Octaviolla on hirvittävästi miehiä ulkona ja poliisilla ei lähes ollenkaan. Naurettavaa. Selvä. Tuo näyttää oivalta paikalta ängitä sisään. Okei, Murray on varmaan pidätetty ja on tuolla sisällä. Mene, etsi, löydä! Mä taidan kiertää tuolta ihan kunnon vuoksi. Änkää nyt siitä sisään ja vauhdilla. Meillä ei ole koko iltaa aikaa. Ja sitä paitsi salkkaritkin alkaa telkkarista. En voi nyt auttaa, moi! Haloo, Murray, onko sä täällä? Murray, se nimi on Pirhousu, se nimi! Kato, kuka sieltä tuli eikäs? Et sä Cooperi paikalle. Dimitri, olet yhä kakkahumorin ystävä. Ja sinä haiset kuin hikisukka. Jaha, niinkö? Etsitkö sinä Murraytä? Kiitos vain, mutta en voi auttaa. On lounasaika. Hei, kaverit, missä pizzani viipyy? Antakaa tänne päin! Venta! Jos sä kerrot missä Murray on, mä tuon sille kinkkupiiraan. Minä en pidä kinkkupiiraasta. Tällä hetkellä eniten mitä halunnut päästä vapaaksi, mutta se on mahdotonta. Voi perti. Mitähän aineita toi on ottanut? Jos mä meen tanssimaan noille kytille hulaa, niin sä voit sillä aikaa paeta täältä kun ei haile mua. Aivan järjetön suunnitelma, mutta ehkä se toimiikin. Mahtavaa. Sai Cooper tosi hulaa ja minä lähden heilutellen takalistooni. Okei, selvä. Mä tästä hankin avaimen. Vapauta minut, niin minä etsin Murrayn ja tuon sen sinun luoksesi. Täydellistä. Tavataan Rialto sillalla. Ja avain on tuolla toimistossa. Ja tässä näette minut viime vuonna rannalla. Siinä Octavio, se ihme tyyppi. Ja tässä minä uin 15 vuotta sitten. Ja nyt tässä on taas kuva siitä eilen, kun minä hyppäsin järveen. Nonni, Sly, mene nyt sinne Dimitrin luo. Aika ei ole tuhlattavaksi.
Ja palataan asiaan. Tässä näette minut toisessa päivänä, kun juutuin... Mitä? Valot sammuivat. Miten... Taas minun kanssa leikitään tää. Pöydän alle pölvästi! Minä näen! Tämä on aivan ihanaa mahtavaa. Olen sokea! Olen sokea! Joku ryömii pöydän alla. Taitaa olla käärme. Käärme, eikö siis? Porakka. Joku kujittaa varpaitani. Parempi valo kuin pimeä. En mä ainakaan joudu kestämään niitä tihoja. Kirotut sähkömiehet. Onko muuten mun sepalukseni kiinni? Joo, on se. Okei, röpelläpäs nyt tuo pähkinä auki. Ja hetkinen, mikä tuo on? Näyttää PlayStation 2 ohjaimelta. Ehkä vain kuvittelin. Nyt mä menen asemalle vähän huleja, sillä aikaa sä pakennit täältä. Selvä. Menen nyt vessaan ja menen vessanpöntön kautta vieväreitä pitkin ja sanon Murraylle, että tapaa sinut siellä sillalla. Okei, tanssin aika. Hola. Sisi, Jack R. Mr. Sly Cooper, minä tanssin. Hyppää järveen! Ja sitten liikkuu. Lingala, ovi kiinni, ei mene. On Lotsa heittää minut järveen! Sinähän sä itse sinne menit. Niinhän ne kaikki sanovat. Minä olen eri mieltä. No, Murray on samaa mieltä sinun kanssasi kyllä, mutta... Niin, mutta hän kuvasi sen ja lähetti hauskoihin kotivideoihin. No, se on eri juttu. Me saatiin siitä rahaa ja kamerauvus. Nyt nappaan sinut. Asetan sinut. Zoom! Moi, mitä mies? Ja tarkastaja Fox! Onko hän vieläkin vihainen minulle siitä videojutusta? Äkkiä viemäriin. Minä nappaan sinut ja videokamerasi vielä joskus. Kiitti, kun sä käytit sen melkein sydärin tosta. Mitäs tuosta? Se on hauskaa hupia! Mitä mömmöä se kurppaa sulle syöttänyt? Opossumin karvoja kinuski kastikkeessa. Paikallinen perinnön ruoka. Kuulepas, isopoika. Se Bentley-juttu, se putosi porta alas. Ei oo sun vika. Mä en voi palata koplaan. Kuruni käski minun pysyä täällä, kunnes vesi ei ole enää suklaa kastikkeessa. Mistä tulemmekin siihen, että mistä hitosta se oikein johtuu? No joka tapauksessa minä jään tänne pönöttämään. Entä sitten kun tulee talvi? Pönöttäkö silloinkin täällä? Sulla ei jääty nenä ja kaksoislöko. Varoittain vedä sinua nenästäsi! Joo, kerro se sun tarinas sitten. Nyt. No, tässä taitaa kestää vähän aikaa. Onko sulla muuten ulostuslääkettä?